Se on 2 alla. 3 alla. Kaikki alla. Ole. Five lane. Anna vaan. Anna vaan. Joo vittu puskenut joka kerta niistä savuista vaan läpi, vittu ollu selkämuoto. Kaikki on alla. Itse, full A, too low. 2 on ihan vittu heikko. Tusa paskot. Mä otas kouti sun päälle. Eikö sulle vandalis? Ai, kärisi. Laitaanko ihan sua silloin, et pyssyy? Anna vaan. Ja yksi taas afkaa vittu tuijottelee seinää vittu. Voidaanko sitä kikkaa vittu? Listen to this. Spike down B. Like butter, baby. One enemy remaining. That's the lot of them. Kaksi on siellä. Tää oli aika hyvin hyvä momentti. One enemy remaining.